Aloitetaan lehdistötilaisuusottelusta. Seagulls Pyritö, kyseessä pronssiottelu. Tampereen Pyrin päävalmentaja Miikka Sopanen, minkälainen fiilis? No, vähän semmoinen tyhjä fiilis. Seagulls otti ansaitusti. Pronssi oli parempi tänään, onnittelut heille. Meille tuli väsymys, loppuvirta, ei toinen puoliaika ollut enää. Jos ei nyt koko peli ollut kummaltakaan joukkueelta mitään semmoista niin kuin valtavaa hyvää koripalloa, tämä oli pettyneiden joukkueiden matsi ja silti se vähän näytti. Mut meiltä loppui sitten virta totaalisesti toisella puoliajalla. Mentiin 3 pisteen heittokin saa mukaan, vaikka ei osuttu edes ladon pitkään seinään. Sen sijaan tuossa hyökätty korille niin kuin niin alkuun tehtiin, missä meidän vahvuudet oli. Mut hei, sellaista joskus on. Tää oli tää peli ja tässä oli ansaattu lopputulos kummallekin joukkueelle ja ensi vuonna uudestaan. Hyvä. Kiitoksia, onko kysyttävää? Tekikö mieli panna Damon Williams parketille? Olisi todennäköisesti kaarannut enemmän kuin muu jengi yhteensä. Monta kertaa syöttänyt kalkkiin täällä stadilaiselle jengille. Joo. Sillä Damon on vielä nuori mies, että se on mua 1,5 kuukautta nuorempi, niin totta kai se voisi mennä. Mutta Damonilla on aika tärkeä tehtävä siellä penkin päässä auttaa mua, että niin jonkun muun pitää nyt siellä rajojen sisäpuolella hoitaa ne hommat. Hyväksyn vastaus. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia. Hyvä, jatketaan lehdistötilaisuutta. Pronssimatsi, Seagulls Pyrintö, Seagullsin pelaajista paikalla. Joukkueen kapteeni Tuukka Kotti, mietteet matsista ja kaudesta. Matsista hyvä fiilis ja tämä voitettu kauden viimeisen pelin jälkeen. Vähän huono maku jäi siitä, että oli valmistautunut, että tämän kauden eka donkin tuossa viimeisen 5 minuutin aikana, mutta penkitettiin. Niin laitan Coach Laakson harteille tänne. Ei siis tosi ylpeä meidän porukasta, että tultiin hyvällä ilmellä tähän vaikeaseen matsiin. Mä oon ollut vain 3 kertaa ollut aiemmin pronssipelissä, ei ole ikinä helppoa. Että kiva päättää hyvällä ilmellä. Ja niin kuin mä oon sanonut, niin ylpeä tästä koko porukasta, että eihän se niin kuin yhden heiton päässä, että me oltaisiin pelattu Game 7 ja voitaisiin olla finaaleissa tällä hetkellä, ei anneta sen, että ei olla siellä kuitenkaan hämätä liikaa sitä, että mitä tässä koko kausi ollaan tehty. Että tosi ylpeä meidän suorituksista joka tapauksessa. Että se on ehkä semmoinen summaus tästä kaudesta. Hyvä, kiitoksia. Onko kysyttävää Kotilta? Ei ole. Kiitos Tuukka kaudesta. Ja sitten vielä Seagullsin päävalmentaja Jussi Laakso. Sama kysymys, mietteet ottelusta ja kaudesta. No nähtävästi paha epäonnistuminen, kun otin Tuukan vaihtoon, ettei hän päässyt lämäyttää donkia, mutta ehkä se nyt menee. En mä tiedä, tarvii tästä matsista hirveästi puhua. Tässä oli kaksi pettynyttä joukkuetta vastakkain ja me oltiin sitten toisella puoliskolla vähän ehkä parempia siellä puolustuspäässä, että kumpikaan ei oikein puolustanut juuri ollenkaan siinä ensimmäisellä puoliajalla. Sitten me osuttiin vähän paremmin kuin heillä oli aika tuskasta sieltä se heittopeli varsinkin 4. jaksolla. Sitten me saatiin sitä eroa kurottua siinä tai pistettyä vähän lisää ja ei siinä sen kummempaa. Hyvä. Mitäs kaudesta viimeiset miettii? No en mä ehkä tässä lehdistötilaisuudessa rupea purkaan, että tässä pitää oikeasti vähän pureskella vielä tarkasti ja mä tuun sitten selontekoni kanssa ulos myöhemmin, mutta niin kuin Tuukka sanoi lyhyesti, niin tosi ylpeä tästä joukkueesta. Ei päästy niihin tavoitteisiin, mitä haluttiin, joka on tietenkin pettymys. Otan itse oman piikkiini isoimman osan siitä ja lähellä oltiin, mutta se ei riittänyt tänä vuonna. Toivottavasti se riittää seuraavana vuonna. Hyvä, kiitoksia. Onko kysyttävää? Ei ole. Kiitoksia, Jussi.